Terve! Moro! Nyt on semmonen uusi juttu, me ruvetaan tekemään vlogia. Ja vlogin nimi on Converse-miehet. Eli Marko et Marko, molemmilla on. Paitsi että mulla ei ole oikeesti aidat Converse. Mulla on aidat Converse, musta. Kyllä, mä oon vähän kateellinen niistä. Converset. Klassikot. No. Ja niistähän on paljon erilaisia kopioita. Kumipohjat, liukkaat talvella, aina turvalla. Kylmät. Niin se ei oikeastaan mitään hyvää näin talvelle. Tää on villasukka väliä silloin. Joo, pakko. Täälläkin vissiin. Joo. Tää on villasukka väliä. Kesällä mä tykkään näistä. Mutta mulla itse asiassa semmonen story, että mä rupesin käyttää Conversea ja sen jälkeen kun mä lokkasin selkäni. Ahaa, niin sulla on ittoa pohjaa. Joo, mä halusin kokeilla, että miten selkä reagoi, kun mä vedän ihan niin littana pohjaa tuolla ja voi. Ja rupes toimimaan. Okei. Ai jaa, se on, joo, alaselkä on mikä. Joo. Miten sulla? Onko sä vaan tyylisenkään? Niin mä oikein tiedän, mä sain eka Converse joskus 90-luvulla. Olikohan ne kopiat kanssa. Jäi siitä sitten joku päälle, että kyllä mulla himassa löytyy niinku yhdet tonne joku Helle Hansen, sitten pitää löytyy varmaan Converse ja löytyy 4-5 vissiin ja sellaiset eri väriset ja eri malliset. Niitä ilman varsia, niitä löytyy 2 vissiin. Joo. Yhdet harvinaiset nahkaset, rukaruskea nahka. Se on jotenkin siistiä. Mahtavaa. Sulla on aidat Converset, niin sulla on noin reijät tossa siivossa. Joo. Ai sulle? Joo. Ei, mulla onkaan muissa kopiokengissä. Tiedätkö mikä niiden tarkoitus? En mä tiedä. Varmaan niin, että joku hikoilujuttu varmaan. Ei oo itse asiassa. Ei. Se on tarkoitus, että niistä reijistä, mitkä tässä sivussa on, niin, että ne on, kun nämä on oikeasti koripallokengät ja urheilussa kengät käytetty, että sitä varten on suunniteltu, että ne on aikanaan alueaikana ollut myös äärettömän halvat. Nykyään ei ole niin halpa sen takia, että se on niin suosittu brändi. On tarkoitus, että kengän nauhat sidotaan itse asiassa niin, että ne käy välillä täällä pohjassa. Ihan oikeesti? Joo, ihan oikeesti. Sä voit löytää YouTubestakin videoita, että miten sidotaan oikeoppisesti Converse-kengät. Tarkoitus on ollut, että niitä sivussa, tässä alhaalla olevia reikiä käytetään, että ne kengät saadaan silloin paljon tiukemmin ja tukevammin jalkaan kiinni. Niin. En tiennyt itse tätä. No, mutta nyt tiedän. Törmäsin kuukausi sitten johonkin videoon, missä markkinoitiin Converse-kenkiä ja puhuttiin niiden historiasta. Sitten kerrottiin, että ne ei ole oikeasti sitä varten, että yritetään ehkäistä vaan jalkahike. Joo. Kun nähdään on hiostanut kengät, kumipohja, ei hirveästi hengitä ilman näitä reikiä. Vesisateella on mahtavaa, että siinä on reiät. No niin, no. Mutta on kyllä paksu tääkin, että kyllä sen niin kuin tuossa Loskossa käydään, niin käydään sillä nahtisti hyvin. Ei ne kastu kyllä siltä, että on korkeat. Kyllä. Converse kestää kyllä niin nämä sivut tapaa mennä niin noissa kopioissa. Joo, no mulla on mennyt. Niin näyttää. Mutta Converse menee kantapäästä, niin täältä puhkiin. Mulla menee mun käydä, mä vissiin laahaan noita kantapäätä, mutta muuten tää on tosi hyvä alue. Mulla on pari Converset mennyt tosiaan kantapäästä. Joo, mutta tosi helposti menee. Kyllä. Converset on mahtavat kengät. Converse on mahtavat kengät. Jollakin tavalla sellaiset halpiskengät alun alkaen ei ollut Jenkeissä, että niitä on ollut kaikilla kettoalueilla ja köyhillä varaa ollut ostaa, mutta sitten niiden hinnat on pikkuhiljaa noussut. Mun käsittääkseni kyllä muualla päin maailmaa jopa ne edelleenkin saattaa olla aika halpoja. Joo. On tuo Converse tietysti brändi, että se on muun muassa reppuja saa tosi paljon, sitten vaatteita Converse, jopa silmälaisen kehyksiä. Okei, sitä mä en tiedä. Joo, käy katsoa. Sä oot hommalla sitten Converse rilli. Joo, se on nörtteri, kuuluu tapaa. Nörtteri. Jees. Kiitoksia tästä. Jees. Converse miehet jatkaa. Jeps.